Toimimme ravitsemis- ja puhtaanapitopalveluissa laitoshuoltajina. Puhdas ja hyvin hoidettu työympäristö on kaikille tärkeää. Parasta työssämme on työn motivoivuus, monipuolisuus, itsenäisyys sekä mukavat työtoverit ja työympäristö. Työ vaatii tekijältään huolellisuutta ja hygieniaosaamista. Pitää tuntea materiaalit ja käytettävät kemikaalit. Tämän vuoksi meidät kaikki on koulutettu ja koulutetaan työn ohessakin. Olemme alan ammattilaisia. Arki on itsenäistä ja vaatii suunnitelmallisuutta, mutta myös yhteistyökykyä. Pääsemme myös hyödyntämään uutta tekniikkaa ja koneita. Työ sopii ihmiselle, joka sopeutuu muutoksiin sekä uusiin kohteisiin. Toimimme monenlaisissa erilaisissa työkohteissa, suurimmaksi osaksi kouluissa ja päiväkodeissa. Varmistamme, että tilat säilyvät ja materiaalit kestävät käyttöä mahdollisimman pitkään. Tule sinäkin meille työtoveriksi Saloon. Täällä on hyvä työskennellä. Mekin olemme viihtyneet.